2000-luvulla startup on meidän mielestä ennen kaikkea tällainen vielä vakiintumaton organisaatio, joka etsii vasta sitä liiketoimintamallia, eikä tällainen niin kuin teollisen ajan jo vakiintunut rakenne, joka sitten toteuttaa sitä liiketoimintamallia. Täällä eduskunnan sisällä on tärkeää vaikuttaa ihan niihin asenteisiin ja ymmärrykseen siitä, että mitä kasvuyrittäjyys on ja mitä se vaatii toimintaympäristöltä ja siltä kulttuurilta. Aika usein vielä täällä kohtaa sellaisia asenteita, että startupit on ikään kuin teollisia yrityksiä, mutta vaan pienoiskoossa. Ja sehän on täysin väärä ajatus siitä, mitä startup on. No ei meillä ole mitään yhtä toimialaa tai yhtä tiettyä kokoluokkaa. Kyllä me halutaan puhua kaikkien kasvuhaluisten yritysten puolesta ja toisaalta vaikuttaa siihen toimintaympäristöön Suomessa, että yrityksiä syntyisi ja yritykset haluaisivat tavoitella kasvua. Ja siltä osin niin ei me rajata omaa toimintaamme mitenkään yksittäisiin toimialoihin tai tiettyihin yrityksiin. Esitimme Helsingin Sanomissa, että tulisi ottaa käyttöön tällainen kasvuyrittäjyyden tai enkelisijoittajien verokannustinmalli, niin ei kestänyt kuin alle kuukausi, kun Suomen hallitus työmarkkinaraamisovun yhteydessä totesi, että mikäli työmarkkinajärjestöt sitoutuu maltillisiin ratkaisuihin ja tämä raami pitää, niin vuoden 2013 alussa Suomessa otetaan käyttöön joko tällainen kasvuyrittäjyyden verokannustin tai sitten yritysten T&K-toiminnan verokannustin.